Hei, olin Jari Koponen, vastuunottotoimintamallin kehittäjä. Tähän videon sain innoituksen, hyvin spontaani sellaisen katsottuun ja luettuun artikkelin vapetupakoinnista tai vapetuksen, sähkötupakoinnin lisääntymisestä, että oliko se enemmän kuin joka 7. yläkouluikäinen 7.–9. luokkalainen vapettaa, eli polttaa sähkötupakkaa nykyisin. Ja Euroopan mittakaavassa ollaan vielä muita maita jäljessä. Suuntahan lienee sitten, että se vain lisääntyy entisestään, ellei me tehdä asialle jotakin. No, otan esimerkin vuosien takaa. Ihan kun oli vielä perinteiset tupakat, ei ollut vielä sähkötupakoita olemassa. Mutta sama pätee sekä perinteiseen että sähkötupakkaa ja sen niin kuin rajoittamiseen kouluaikana. Nimenomaan tupakoinnin tai sähkötupakan polton. Olin koulussa töissä, jossa opettajat sanoivat, että tämä tupakointi on aivan mahdoton ongelma, että koululta lähtee kuin sellainen biisonilauma, joka hajaantuu muutamaan eri semmoiseen virtaan eri suuntiin koulua ja lähimetsiin sitten, ja sieltä sitten savu nousee taivaalle. Ja että se on niin massiivista se tupakointi ja se tupakalla käyminen, että siihen on yksinkertaisesti ihan mahdotonta puuttua. Että jotakin tietysti voidaan tehdä, mutta käytännössä on niin kuin luovutettava. No, silloin vielä vastuunottotoimintamallin nimi oli Parkki, joka on se alkuperäinen nimi. Käytän nyt tässä selkeyden vuoksi vastuunottotoimintamallia, että ei mennä nimet sekaisin. Ehdotin sitten, että otetaan vastuunottotoimintamalli käyttöön myöskin välituntisin. Niin, että kun oppilaat poistuvat koulualueelta, niin sehän on järjestyssääntöjen vastaista. Näin ei kuuluisi tapahtua ja tämmöiseen ei ole lupaa. Kun oppilaat tulevat takaisin sieltä, ellei heitä saada niin siinä kohtaa vielä pysähtymään tai nähdä, kun he ovat poistuneet koulun pihalta, niin he tulevat takaisin koulun pihalle, niin opettajat ohjaavat suoraan sitten vastuunottoon jokaisen oppilaan, joka tulee takaisin koulualueelle. Ja näin tehtiin. Oppilaat olivat aika ihmeessä, että mitäs tämä, että välitunti päättyykin hetkeä aikaisemmin, tarvii mennä vastuunottoon. Ja yllätys oli suuri. Tehtiin ainoastaan se, että jokainen oppilas, joka tulee koulualueen ulkopuolelta, saa lappusen käteen ja lähtee sitten vastuunottoon kertomaan, miksi poistui koulun alueelta, mitkä perusteet siihen oli ja pitääkö sitä niin kuin ok ja niin päin pois. Että hän voi sitten perustella sitä opettajalle ja vanhemmille ja niin päin pois. Ei siis mitään rankaisemista. Muutos oli dramaattinen. Käytännössä muutamassa päivässä suurin osa tupakalla kävijöistä jätti lähtemättä koulun pihan ulkopuolelle. Eikä tupakointi myöskään niin kuin alkanut koulun pihalla. Ja sitten, olisiko 1-2 mennyt, niin enää hyvin harva, voisiko sanoa, että ne joilla oli vahva nikotiiniriippuvuus tai muuten sellainen, että he niin kuin, heille se tupakka oli niin tärkeää, että he tekevät mitä tahansa, vaikka olisi seuraavaksi mitkä vaan. Näitä oli muutama oppilas enää, ja sitten heidän kanssa käytiin asioita vähän eri tavalla läpi, mukana terveydenhoitaja muun muassa. Eli käytännössä koulun pihalta poistuminen, toki siellä oli muitakin kaupassa kävijöitä ja kuka vähän milläkin asialla. Koulun pihalta poistuminen loppui lähestulkoon kokonaan ja kouluaikana tupakointi siis loppui lähestulkoon kokonaan. No sitten mä selvittelin, että mikä tähän oli syynä. Oliko se, että oppilaat joutuu kertomaan se, että mikä tekee he lähtee koulun pihalta pois. Ei tarvinnut tunnustaa tupakointia, jos ei halunnut. Vai mikä se on? Selkeimmin
suurin syy oli se, että välitunti päättyi kesken. Muut jäivät välitunnille ja tämä oppilas ja nämä oppilaat, jotka poistuivat koulun pihalta, joutuvat menemään muutamaa minuuttia ennen sisälle. Ja muut saivat jatkaa välitunnilla. Ja tämä herätti niin paljon ärtymystä ja turhautumista, että oppilaat on mieluummin polttamatta koko koulupäivän, kun menetän sitten välitunnista pienen osa. En osaa odottaa tällaista tulosta tai siis syytä siihen, miksi tämä tulos oli näin hyvä. Mutta joka tapauksessa se, mikä tapahtui, oli tupakoinnin loppuminen koulupäivänä lähes kokonaan. Tämä sama voidaan tehdä vapettamisen kanssa. Olettaen, että koululla on käytössä keinot, joko vastuunottotoimintamalli tai joku vastaava keino, toimintamalli, joka on yhtä lailla koulun rakenteissa jatkuvasti käytössä. Ja se toimii. Oppilaat tietää sen, opettajat tietää sen. Ja näin me voidaan hoitaa asia kuntoon. Miltäpä kuulostaa?